Hei vaan kaikki ihanat! Mä osallistuin tänä vuonna ensimmäistä kertaa Helmet-lukuhaasteeseen ja se on semmoinen vuoden mittainen projekti, jonka on luonut ihan kirjastoalan ammattilaiset. Se haaste on semmoinen, että siinä on 50 eri kohtaa, joita yritetään täyttää lukemalla kirjoja. Ja siis tyyli on ihan vapaa, että sä voit lukea jokaiseen kohtaan eri kirjan tai sit sä voit lukea yhden kirjan ja täyttää sillä vaikka ne kaikki 50 kohtaa, jos se sattuu olemaan niin sopiva kirja. Ja mä onnistuin tänä vuonna lukemaan oikeasti jokaiseen kohtaan eri kirjan. On olemassa myös semmoinen pieni Helmet-lukuhaaste, jossa on vähemmän kohtia. Ja ne on myös enemmän semmoisia, että niitä on helpompi lasten täyttää lastenkirjoilla. Mun lukumenestys ylipäätään on ollut niin vaihtelevaa viime vuosina, että mä en ollut yhtään varma, että onnistuinko mä tässä. Mutta tämähän toimi ihan älyttömän hyvänä motivaattorina siihen lukemiseen. Mulla oli oikeastaan kaksi asiaa, jotka auttoi mua selviämään tästä haasteesta. Siellä haasteen Facebook-ryhmässä oli semmoinen Excel-taulukko, jossa oli yläreunaan listattu kaikki ne eri haastekohdat, ja sit sä pystyit sieltä ylhäältä alas listaamaan ne sun lukemat kirjat ja merkkaamaan ruksilla, että mitkä kaikki kohdat sopii siihen kirjaan. Mä luin noin puolet näistä haastekirjoista alkuvuonna sillä tavalla, että mä en vielä päättänyt, mikä kohta menee mihin. Sitten siinä puolivälissä mä löin lukkoon niitä semmoisia vaikeimpia ja itse asiassa varmaan kaikki ne siihen asti lukemani kirjat. Sitten ihan loppuvuosi mulle meni enemmän silleen, että joutui enemmän suunnittelemaan sitä lukemista. Että piti oikein miettiä, että okei, tää on aika vaikea kohta, minkä kirjan mä haluan lukea tähän kohtaan. Jos mä olisin edennyt yksi haastekohta kerrallaan, tai jos mä olisin joka ikisen lukemani kirjan jälkeen päättänyt, että tää menee nyt tähän kohtaan, mä en olisi onnistunut tässä. Toinen tärkeä osa mun haasteen suorittamisessa oli ylipäätään se Facebook-ryhmä. Sieltä löytyi todella hyvin vinkkejä sellaisiin kohtiin, mihin ei oikein itse meinannut keksiä mitään. Etenkin loppua kohden, kun oli jäljellä enää niitä kaikista vaikeimpia, eikä oikein tiennyt, mikä olisi tarpeeksi lyhyt tai tarpeeksi kiva kirja johonkin kohtaan, niin sieltä löytyi tosi hyviä vinkkejä. Mä laitan sen kokonaisen listan mun luetuista kirjoista tonne alas. Mä en tiedä, miten ison tilan se vie, ehkä tulee nyt merkkimäärät vastaan, mutta mä pistän sen sit vaikka eri kommentteihin tai jotenkin, miten mä saan sen laitettua. Eli koko listaa en siis kerro, mutta mä kerron ne kohdat, mihin oli eniten tunkua ja vähiten tunkua. Eli katsotaas ensin ne, mihin oli eniten ehdokkaita. Ja hei, mä lakkasin jossain syksyn kohdilla listaamasta kaikki mun lukemat kirjat tähän listaan. Eli tää on nyt siihen asti, kun mä jaksoin tätä Exceliä oikein sille tunnollisesti ylläpitää. Eli johonkin syyskuuhun ehkä. Eli tässä ei ole ihan koko vuoden kirjat. Kirja julkaistu useammassa kuin yhdessä formaatissa 31 kappaletta. Tähän on siis nykyaikana erittäin helppo kohta, koska tyyliin kaikki uutuuskirjat julkaistaan ääni- tai e-kirjana. Kirja kertoo paikasta, jossa et ole käynyt, 29 kappaletta. Tämäkin oli erittäin helppo, koska minä en hirveästi matkustele. Kirjassa on lemmikkieläin, 19 kappaletta. Mä oon yllättynyt. Tää on yllättävän suuri luku. Kirjassa muutetaan 13 kappaletta. Tää oli lemmikkieläimien kanssa vähän semmonen kohta, että ei näitä muista enää jälkeenpäin. Mulla ei mitään kärryä, mitä nämä kirjat on ollut. Ehkä osan muistan. Mutta siis sen takia se on niin tärkeää, että näitä muistiinpanoja tekee ja ruksittaa mennessään, jos ei heti laita niitä kohtia. Koska ei tämmöisiä pikkujuttuja oikeasti muista. Kirjassa käy hyvin 12 kappaletta. Tääkin oli aika helppo, mutta toisaalta melko tulkinnanvarainen. Eikö se ole vähän lukijasta kiinni, että mikä on sitä, että kaikki päättyy hyvin. Ja sitten viimeisenä kohtana kirjan tapahtumat sijoittuvat kahteen tai useampaan maahan. Ja näitäkin oli 12 kappaletta. Tää kohta oli semmonen, että mua nauratti tää tosi paljon, kun mä luin erilaisia avaruusseikkailukirjoja. Sitten vielä semmoset kirjat, joihin mulla oli vain yksi ehdokas, eli se, minkä sitten lopulta valitsin. Tää on tosiaan niin, että jos mä olisin koko loppuvuoden jaksanut kaikki kirjat kirjoittaa ylös siihen listaan, niin varmasti näihin olisi kyllä joihinkin löytynyt useampikin kuin se yksi kappale. Mutta siihen mennessä mitä ehdin, niin tässä tulokset. Balttilaisen kirjailijan kirja, Kathleen Kaldmaa, Islannissa ei ole perhosia. Kirjan kansi on yksivärinen, Amanda Lovelace, The Princess Saves Herself in This One. Kirja kertoo elokuvan tekemisestä, Bob McCabe, Harry Potter-legenda. Tätä kohtaa en olisi millään meinannut saada suoritettua, jos mä en olisi lukenut tätä legendakirjaa vuodesta 2012 asti, ja nyt sitten sain sen vihdoin luettua loppuun. Kohta taiteilijaelämäkerta
olisi ollut myös tosi vaikea, ellen olisi sattunut kiinnostumaan Gilmoren tyttöjen Lorelain näyttelijän kirjoittamasta kirjasta. Eli Lauren Graham, Talking as Fast as I Can, From Gilmore Girls to Gilmore Girls and Everything in Between, joka siis kertoo hänen näyttelijäurastaan. Ennen Gilmorea, Gilmoren aikana, sen jälkeen ja uudestaan Gilmoren aikana. Tosi mielenkiintoinen. Kirja liittyy ensimmäisen maailmansodan aikaan. Enni Mustonen, ruokarouva. Entisen Itäblogin maasta kertova kirja olisi ollut tosi vaikea, ellei mun vuoden ensimmäinen kirja olisi just sopivasti sattunut olemaan tähän sopiva. Jennifer A. Nielsen, A Night Divided. Runo on tässä kirjassa tärkeässä roolissa. Oli myös aika sattuma. En tiedä, olisinko löytänyt tämmöistä kirjaa, jos olisin etsimällä etsinyt. Varmaan sieltä Facebook-ryhmästä sitten. Mutta mun TBR-hyllyssä ja kirjastosta vissiin hankintaehdotuksen tein. Ja sieltä sitten se tuli. Nyt en osaa lausua. Moira Fawley Doyle, The Accident Season. Kirjailijalla on sama nimi kuin perheenjäsenelläsi, osoittautui erittäin haastavasti. Mulla on runsaasti sisaruksia ja asun kotona miehen kanssa ja millään ei mennyt tulla semmoista vastaan, mikä olisi tähän sopinut. Mutta sitten Satu Rämö, Islantilainen kodin onni. Kirja on maahanmuuttajan kirjoittama, oli myös aika haastava ja valitsin siihen Andrei Asimanin Call Me By Your Name. Valitse kirja sattumanvaraisesti oli aika hauska, koska mä oon ennen ollut semmonen kirjastoasiakas, että mä todella sattumanvaraisesti nappailen sieltä kirjojen hyllystä, mutta tänä vuonna mä oon lukenut paljon suunnitelmallisemmin kuin ennen. Nappasinkin sieltä sarjakuva hyllystä sitten Antti Ervasti ja Matti Pikkujämsän Tilkkanen terapiaa. Kirja liittyy johonkin peliin, mulla oli siihen tosi paljon erilaisia ajatuksia. Ready Player One oli tietysti yksi niistä. Joku ehdotti siellä Facebook-ryhmässä Anna-Leena Härkösen sitä kirjaa, missä joku voittaa lotossa. Mutta päädyin tähän sitten valitsemaan Pia Leinon Taivaskirja. Palkittu tietokirja oli tänä vuonna todellinen yllättäjä mulle ja se oli Bea Uusman Naparetki. Haluaisit olla kirjan päähenkilö, tuotti todella paljon vaikeuksia. Mä yritin ja yritin pitkin vuotta siihen jotain laittaa, mutta mikään ei sopinut. Kunnes luin This One Summerin, eli tää sarjakuva, jonka oli kirjoittanut Mariko ja Gillian Tamaki. Sitten viimeisenä kirjaston henkilökunnan suosittelema kirja. Minä hänen vapaaehtoisesti oikealta ihmiseltä naamakkain suosituksia kehtaa kysyä, jos on tuntematon ihminen, joten nappasin sieltä semmosesta kirjasto suosittelee hyllystä kirjan Taina Latvala ennen kuin kaikki muuttuu. Vuoden 2019 Helmet-lukuhaaste julkaistaan heti kun joulu loppuu, eli 27.12. ja mä odotan niin innoissani. Tänä vuonna mä ryhdyin tähän vähän pelokkaasti, mä en yhtään uskonut, että mitä tästä tulee, tuleeko yhtään mitään, mutta nyt meni niin hyvin, että mulla on ihan luottavaiset fiilikset. Suosittelen ehdottomasti kokeilemaan, tässä on tosi monta tyyliä, miten tätä suorittaa, ja tää on ihan leikkimielinen ja huumorilla otettava homma. Ja mä oon törmännyt tosi moniin semmosiin mielenkiintoisiin kirjoihin, joita en olisi muuten kyllä lukenut. Kommentoi alas, ootko sä osallistunut Helmet-lukuhaasteeseen, kuinka monena vuonna ja miten sulla on haaste sujunut. Kiitos kun jaksoit katsoa videon. Nähdään. Moikka!